kestävyysjuoksun eteen, jotta menneiden vuosien menestys voisi toistua. Hän totesi, että tilanne on sama Ruotsissa, Norjassa ja oikeastaan lähes kaikissa Euroopan maissa. Eli tarkoittaa sitä, että monet eurooppalaiset tällä hetkellä ovat hieman peruslaiskoja. Lisää harjoittelua, kovaa työtä, se on ainoa tapa, jolla päämäärä saavutetaan kestävyysurheilussa. Ja tulevista MM-kisoista hän totesi, että Ruotsin tavoite on selkeä kisoissa. 5 mitalisia, joista 2 kultaista. Ja totta kai viime vuosien vankat nimet ovat sen menestyksen perustana. Eli Stefan Holm, Karolina Klüft, Christian Olsson etunenässä taannevat sen, että ainakin ruotsalaiset saavat ilon hetkiä Olympiastadionilla elokuussa, mutta varmaan monen muunkin maan urheilijat kokevat niitä ilon hetkiä. Toivottavasti myöskin suomalaisista ainakin muutama yltää sinne kärkikahinoihin mukaan. Tässä kilpailussa siis jo mainittujen Tuovo Lehtisen ja Francis Kirvan lisäksi kannattaa ilman muuta muistaa myöskin viime kaudella kärkeen sijoittuneet Juha Helsteen, Turun Veikot, jonka kilpailunumero on 4. Mainio suunnistajamme Morten Boström, Sundeo IF, kilpailunumero 5. Vesa Erojärvi, Teivo Steijars, kilpailunumero 6. Eli se viittaa hänenkin kohdallaan viimevuotiseen sijoitukseen. Ja toinen eturimemme suunnistaja, Jani Lakanen, Sundeo IF, hänen kilpailunumeronsa on 7. Ja kun kyseessä on pitkä matka, eli 12 kilometriä, niin varmasti tässä nähdään vaihteleva ankara kamppailu mestaruudesta. Ja ainakin alkumatkalla näyttää siltä, että Morten Boström on päättänyt olla vauhdin pitäjä. Mortenhan on aikaisemmin urallaan paitsi suunnistuksessa myöskin maastojuoksussa SM-kisoissa saavuttanut kärkisijoja. Viime vuonna tosiaan 5 ja aikaisemmilta vuosilta löytyy jopa Suomen mestaruuksia nuoremmissa ikäluokissa. Yleissarjassa hän ei ole mestaruutta vielä voittanut. Vehkalahdessa 4 vuotta sitten hän voitti alle 20-vuotiaiden 6 kilometrin maastojuoksumestaruuden. Ja myöskin alle 23-vuotiaiden mestaruuden Morten Boström on voittanut. Sen hän voitti Liedossa 2 vuotta sitten, joten tällainen hyvä kevyt irtiotto heti alkutaipaleella ei suinkaan yllätä. Eri asia on sitten kuinka pitkään se kestää, mutta yleensä Boströmin juoksuvauhti on sillä tasolla, että ei hän pahemmin kuitenkaan lopussa väsähdä. Ja kun kokemustakin on nimenomaan maastojuoksukisoista, niin varmasti hän on hyvin tietoisella taktiikalla lähtenyt ylläpitämään heti alusta hyvää vauhtia. Francis Kirva, Lahden ahkera tällä hetkellä 2. ja 3. mikäli oikein tunnistan, on toinen siuntiolaissuunnistaja eli Jani Lakanen. Ja kysymys on sitten siitä, että pitääkö Morten tarpeeksi kovaa vauhtia heti alusta alkaen. Ainakin se on selvää, että tällaisella vauhdinpidolla tämä vajaan 30 kilpailijan ryhmä saadaan kyllä aika pian hajoitettua pienempiin osiin, koska tässä eivät kaikki varmasti pysty vastaamaan Boströmin alkuvauhtiin. Sen verran railakasta kyytiä hän ylläpitää heti alusta alkaen. Ja korjaa nyt heti oman väittämäni, tämä on runsaan 30 kilpailijan joukko, eikä vajaan 30 kilpailijan joukko, koska osanottonsa varmisti 35 juoksijaa säädetyssä ajassa ja sillä porukalla on lähdetty myöskin taivalta tekemään. Boström kärjessä, Kirva 2, Lakanen 3. Ja tähän kärkiryhmään voi kyllä kuitenkin vielä tällä hetkellä laskea reilusti toistakymmentä juoksijaa. Saattaa olla, että Boström hieman on tasoittanut omaa vauhtia, ainakin minun silmääni näyttää siltä, että tämä jäljessä tuleva porukka ei ole joutunut omaa vauhtiaan kiristämään, vaan Boström nimenomaan vain kokeili alkutaipaleella ensimmäisen reilun kilometrin matkalla, minkälaista vauhtia tässä vaaditaan, ja sen jälkeen Tuomo Lehtinen ottaa kärkipaikan. Sekä Tuomon että Francis Kirvan kohdallaan tilanne on se, että molemmat ovat jo alittaneet vaaditun MM-kisarajan, mutta maraton juoksussa Tuomon tämän kauden noteraus 2:16:45, ja mikäli muistan oikein, niin Francis Kirvan noteraus on reilu 0,5 minuuttia parempi, eli 2:16:08, joten ainakin tällä kaksikolla vauhtikestävyyttä on, ja nyt on tällä hetkellä sitten vauhtia virittämässä nimenomaan Tuomo Lehtinen, joka vuosien saatossa on myöskin ratajuoksijana ollut maamme kärkitasoa, mutta vähitellen on sitten ajatus siirtynyt pidemmille matkoille ja
sen myötä tähtäimessä on nimenomaan tulevina vuosina ja jo tänä vuonna menestyminen maratonjuoksussa. Numero 9, joka myöskin on siinä hyvin lähellä kärkipaikkoja, on Pasi Mattila, Turun Urheiluliitto, joka jo monta vuotta on kuulunut maamme kärkikaartiin ja nimenomaan maastonjuoksukisoissa usein napsinut hyviä sijoituksia. Mutta tämäkin kuva kertoo sen totuuden, että kyllä sillä kärjessä pidetään sen verran hyvää vauhtia, että jo ensimmäisen kierroksen aikana syntyy aika suuria eroja, ainakin sitten jos mitataan ensimmäisestä ihan viimeiseen kilpailijaan asti. Numero 13, joka hetken siinä vilahti kuvissa kadotakseen sen jälkeen, on myöskin tällainen ikiliikkuja, eli Pekka Rantakari, Helsingin kisaveikot, mainio maratonjuoksija, jonka vauhti ei kuitenkaan tällä matkalla taida olla ihan sillä tasolla enää, että pystyisi kärkipaikoista kamppailemaan. Tällä hetkellä Pekka Rantakari on jäänyt ehkä parisenkymmentä sekuntia kärjessä olevasta Tuomo Lehtisestä, jonka lähimpänä seuralaisena edelleenkin Francis Kirva, Morten Boström, Jani Lakanen. Sitten siinä on numero 6 Vesa Erojärvi ja numero 17 Juho Pirkola, Kälvien Tarmo. Kannattaa myöskin mainita näistä kärkipään juoksijoista, jotka varmasti pysyvät aika tiiviinä ryhmänä ainakin muutaman kierroksen ajan. Jossakin vaiheessa varmasti hieman vakavampia irtiottoja tehdään, mutta pari kierrosta mennään varmasti aika sopuisaa vauhtia. Jokainen siinä kokeilee hieman vastustajien kestävyyttä ja sietokykyä. Ensimmäinen kierros täyttyy ja Morten Boström, Tuomo Lehtinen, Francis Kirva, Jani Lakanen, Vesa Erojärvi muodostavat kärkiryhmän ja ensimmäinen 2 kilometrin lenkki sujuu melko hyvää vauhtia, siihen kuluu aikaa noin 6,5 minuuttia. Tuomo Lehtinen, Francis Kirva edelleen kärkipaikoilla, mutta myöskin heidän seuranaan tutut nimet Morten Boström, Jani Lakanen. Sen sijaan näyttää siltä, että Vesa Erojärvi juuri tällä hetkellä, nyt kun juostaan 3. kierrosta, on pienissä vaikeuksissa. Ja sen verran täytyy tehdä korjaus omiin sanomisiin, että taisin juoksun alkuhetkillä puhua myöskin suosikeista mainitessani, että Juha Helsteen lukeutuu suosikkeihin, mutta Helsteen ei juokse tätä matkaa, keskittyneen 4 kilometrin kilpailuun, joten tehdään se korjaus. Juhahan on vuorovuosin kilpailut joko 4 kilometrin tai 12 kilometrin matkalla. Jotkut kilpailevat myöskin molemmilla matkoilla, mutta se on kyllä kova urakka yhdelle päivälle juosta ensin 12 kilometriä ja sen jälkeen 4 kilometrin matka päivän päätteeksi, mutta tällä hetkellä siis karsinta edelleen jatkuu, eli Lehtinen, Kirva, Boström, Lakanen ovat pudottamassa Erojärven vauhdistaan ja muilla on sitten tietysti vielä suurempia ongelmia pysyä tämän kärkikvartetin kyydissä mukana, mutta tässä on vasta pian puolet kilpailusta käyty. Toinen kierros mentiin kovempaa vauhtia kuin ensimmäinen, tosin nämä kierrokset eivät ole ihan saman mittaisia, paitsi sitten 5 jäljempänä juostua. Ensimmäinen on aavistuksen verran ilmeisesti pidempi kuin seuraavat kierrokset. Tämä lähtöhän tapahtuu urheilukentän toisessa päässä ja sen jälkeen lähdetään kiertämään tätä lenkkiä. Ensimmäisen kierroksen käytettiin aikaa 6.30 ja toiseen 6.09. Ja kun tämä kierros täyttyy, niin näemme ihan muutaman hetken kuluttua, onko vauhti pysynyt yhtä kiivaana. Eli toinen kierros kului siis aikaan 6.09, kilometrin vauhti siis 3.04,5 ja parantamisen varaa on varmasti vieläkin ja varmasti nähdään vielä kovempia kierroksia tästä eteenpäin. 4 miestä kuitenkin mestaruuskamppailussa mukana, Lehtinen, Boström, Kirva ja Lakanen. Kierros täyttyy ja väliaika on 18.52, eli tämä kierros oli 3 sekuntia hitaampi kuin edellinen. Vauhti on siis hyvin tasainen ja se lienee nimenomaan merkki siitä, että kiristämisen varaa vielä on. Seuraavilla juoksijoilla on sitten jo
voisiko sanoa tuskallisen paljon kiinni kirittävää. Seuraavana paikan ohitti numero 17 Juho Pirkola, Kälviän Tarmo. Ja sitten saadaan seuraava ryhmä, joka on jo yli puoli minuuttia jäljessä. Ja se tietää sitä, että näiltä sijoilta ei kyllä varmasti enää kärkikamppailuun mukaan ehditä, mutta pitää muistaa myöskin se, että tässä kilpaillaan myöskin joukkueen mestaruudesta, joten jokaisen juoksijan panos on kyllä todella tärkeä silloin, kun näitä joukkuekilpailupisteitä lasketaan. Mutta mestaruuskamppailussa kolmen kierroksen jälkeen neljä ehdokasta, Francis Kirva, Tuomo Lehtinen, Morten Boström ja Jani Lakanen. Neljäs kierros hyvässä vauhdissa ja Tuomo Lehtisen päättäväisyys on luettavissa miehen kasvoilta. Morten Boström takana irvistelee hieman pahan oloisesti. Francis Kirva tällä hetkellä kolmantena ja vielä taaempana sitten Jani Lakanen. Ja näyttää siltä, että Tuomo Lehtinen tässä kohdassa nyt ihan väkisin yrittää selvempää irtiottoa kuin mitä on nähty tähän mennessä kisassa. Tässä siis neljäntenä oleva Jani Lakanen, hänen takanaan viidentenä juokseva Vesa Erojärvi. Mutta Lehtisen vauhti näyttää juuri tässä kohdassa todella hyvältä ja saattaa olla, että tämä neljäs kierros jo tuo osa ratkaisun kilpailussa. Saattaa olla, että hän karkaa jopa lopullisesti sekä Morten Boströmilta että myöskin Francis Kirvalta. Niin, se maailma kuitenkin muuttuu, että Kirva on vähitellen lähestymässä Tuomo Lehtistä. Eli tämä kierros on pian täyttymässä ja kun Tuomon etumatka parhaimmillaan oli 5, 6, ehkä 7 sekunnin luokkaa, niin tällä hetkellä etumatka Francis Kirvaan on ehkä 3 sekuntia. Ja näyttää myöskin siltä, että Morten Boström on palautumassa hetkellisestä väsymyksestä, koska ei hänkään toivottoman kaukana ole. Ja kun yksi kokonainen täysi 2 kilometrin kierros on vielä jäljellä tämänkin kierroksen jälkeen, niin mielenkiintoista nähdä, tekikö Lehtinen ratkaisuyrityksessä liian aikaisin vai pitikö se tehdä. Mutta ainakin tällä hetkellä ennen kaikkea Francis Kirva on saavuttamassa Lehtisen ja Boström sinnittelee Kirvasta noin 30-40 metrin päässä. Ja sitten seuraavilla sijoilla on tapahtunut myöskin muutos, se näkyy siellä taustalla. Nimittäin Vesa Erojärvi on ohittanut Jani Lakasen. Viimeinen kierros on edennyt sen verran pitkälle, että Tuomo Lehtinen edelleen pitää sen verran etumatkaa Francis Kirvaan, että hänelle voisi ennustaa kisan päätteeksi mestaruusjuhlia, mutta Kirva on välillä käynyt ihan 10 metrin päässä Lehtisestä, mutta ei sittenkään ole kyennyt virittämään ainakaan vielä sellaista hirmuvauhtia, että ihan totinen kamppailu mestaruudesta olisi syntymässä. Morten Boström on myöskin jäänyt tasaisesti lisää ja vaikka Tuomokin hieman irvistelee siihen tahtiin ja siihen malliin, että energiavarastot ovat tyhjentymässä, niin kuin pitääkin tietysti rankassa kestävyyslajissa, niin sittenkin etumatka pysyy edelleen samalla tasolla, eli 30 metriä ennen Francis Kirvaa hän tekee taivalta. Boström on puolestaan noin 100 metrin päässä Kirvasta, joten hänen paikkansa on myöskin melko taattu, koska tasaisesti ovat myöskin hänen takanaan olevat juoksijat jääneet koko ajan Mortenista lisää. Ja siellä on siis edelleen se tilanne, että Vesa Erojärvi, joka kierrosta aikaisemmin ohitti Jani Lakasen, on pitänyt 4. tilansa ja Lakanen tällä hetkellä 5. Ellei sitten ole hänen takanaan joku vielä pyrähtänyt ohi, mutta sen näemme sitten viimeistään, kun juoksijat tulevat maaliin. Joka tapauksessa erittäin hyvävauhtinen kilpailu tässä on ollut ja jännitysmomenttejakin on riittänyt, vaikka tässä nyt ei nähdä todennäköisesti mitään rajua loppukirikamppailua, vaikkakin taas tällä hetkellä näyttää siltä, että Kirva, jonka juoksutyyli on ehkä hieman rennompi kuin Lehtisen, näyttää lähestyvän, mutta ehkä silmä valehtelee juuri sen takia, että miesten juoksutyylissä on havaittavissa se ero, että Lehtinen tekee ikään kuin ankarammin töitä koko vartalollaan ja Kirva tulee hieman sulavammin juosten ja saattaa olla, että on jonkun verran lähestynyt, mutta edelleen kuitenkin Lehtisen etumatka on sen verran turvallisen tuntuinen ja kun matkakin vääjäämättä päättyy ihan muutaman hetken päästä, niin ei tässä kyllä sittenkään nähdä kovin rajua mestaruuskamppailua, paitsi että matkan varrella, kun ero on pysynyt näin pienen, niin voidaan puhua sittenkin
tasaisesta kamppailusta, mutta mestaruus matkaa kyllä Turkuun, eli Turun urheiluliiton edustava Tuomo Lehtinen ottaa maastomestaruuden 12 kilometrin matkalla, vaikka kirvan vielä kehittää aivan hirmu kirin ja on enää 4 metrin päässä, mutta matka loppuu kesken ja näin Lahden ahkera Francis Kirva joutuu tällä kertaa tyytymään kakkostilaan. Tuomo Lehtinen siis mestari ja Francis Kirva kakkonen. Morten Boström suoran päässä maalista ja näin siuntiolaissuunnista ja ottaa pronssimitalin aikuisten sarjassa täyspitkällä maastomatkalla 12 kilometrin kilpailussa. Mitalikolmikko oli koko juoksun ajan vauhdittamassa kisaa ennen kaikkea alkumatkalla Morten Boström, jonka lopullinen sijoitus on 3. Ja sen jälkeen, kun Boströmin vauhti alkoi hiipua, sen jälkeen Tuomo Lehtinen otti komennon ja juoksi Suomen mestaruuteen. Vesa Erojärvi ottaa tänään 4. tilan ja sitten takana on tapahtunut muutoksia, eli Lakasen ohi on mennyt numero 33, Jaakko Kero, ja hänen takanaan myöskin toinen Kero, eli Jukka Kero päihittää Jani Lakasen kirissä, ja näin Lakanen tulee 2 Keron jälkeen maaliin, ja seuraava on numero 17, Juho Pirkola, Kälviän Tarmo. Ja seuraavaksi tulee numero 10, Marko Partanen, Vaajakosken Kuohu, ja seuraava mies, joka on tulossa maaliin ja on kisassa 10. on Pasi Mattila, Turun urheiluliitto. Harvinaisen pieni, mutta riittävän suuri ero ykkösen ja kakkosen välillä. Suomen mestari Tuomo Lehtinen sekunnin etumatkalla Francis Kirva, Morten Boström pronssimitalisti, Erojärvi, Kero, Lakanen, Pirkola seuraavilla sijoilla jo paljon selvemmin aikaeroin. Jännittävä kamppailu päättyy siis Tuomo Lehtinen sinun voittoosi. Francis Kirva pääsi aika ajoin lähelle, mutta ei koskaan kantaan. Oliko se taktiikkaa, että hän pysyi koko ajan takanasi? No ilman muuta se oli taktiikkaa, että ei kannata edellekään päästää, mutta kyllä se oli tosi kova taistelu. Että mä pääsin siinä karkuun 2-3 kerrosta ennen maalia ja sitten kuulin, että Francis lähti ajamaan kiinni ja päätin, että heti kun Francis pääsee kantaan, niin mä nykäsin uudelleen, koska hänenkin täytyy olla aika tiukilla jo. Tänään se onnistui, että vaikka hän tuli vielä lopussa tosi lähelle siinä, mutta onneksi piti loppuun asti. Olet siirtynyt radalta maastoon ja maantielle Rooman maratonilla komeasti MM-rajan alle maaliskuussa. Kuinka pysyvä tämä muutos sinun juoksijan urallasi on? No sen verran pitää korjata, että maastojuoksija minusta ei ikinä tule. Mä oon todella huono maastojuoksija, mutta kyllä maratonille siirtyminen tulee olemaan ihan pysyvää. Että tänä vuonna ensimmäistä kertaa harjoitellut maratonin varten ja se on lähtenyt ihan kivasti menemään. Ja kyllä se on ehdottomasti tulevaisuudessa päämatka. Että johonkin pitää keskittyä ja kaikkea ei voi saada, että ratajuoksu ja maratonjuoksu on niin eri lajit, että kyllä se tällä hetkellä kiehtoo niin paljon enemmän se maratonin juokseminen, että se on tulevaisuudessakin mun päämatka. Sinä ja Johanna Risku muodostatte varmasti Suomen kovaa juoksuisimman parin, mutta miten sinä valmistaudut nyt Helsingin kisoihin tästä eteenpäin? No mä lähden itse asiassa tiistaina korkeapaikalleirille Livignoon Italiaan ja treenaan siellä muutaman viikon hyvää kestävyysharjoittelua ja Pomme juoksi Porsassa puolikkaa ja vielä sitten sen jälkeen menen toisen kerran korkealle harjoittamaan ennen MM-kisoja valmistautumisleirille St. Moritziin ihan heti Kalevan kisojen jälkeen ja tuun sieltä sitten toivottavasti mahdollisimman hyvässä kunnossa suoraan MM-kisojen viivalle. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Juha Puttonen on yllättävän ylivoimaisesti hallinnut oman ikäluokkansa kilpailua 6 kilometrin matkalla. Viime vuoden nelonen, joka edustaa Jyväskylän kenttäurheilijoita, lukeutui ehdottomasti ennakkosuosikkeihin, mutta tähän asti nähty ylivoima on sittenkin yllättävän suurta luokkaa. Kakkosena taivaltaa tällä hetkellä numero 9 Arto Aalto, Turun urheiluliitto. Hänen takanaan numero 45 Antti Antonen, Suolahden Urho. Ja sitten taaempana tulevat ennakkoon kovemmat suosikit, mutta se, että Puttonen tosiaan, jos tämä ylivoima säilyy loppuun asti näin selvällä erolla päihittää kaikki muut ikäluokassaan, on kyllä melkoinen yllätys. Tässä on kuitenkin mukana viime vuoden mestari Janne Ukonmaanaho, joka on viihtynyt siellä hieman vaatimattomimmilla sijoilla. Myöskin viime vuoden kakkonen Matti Räsänen on mukana ja useimpien ennakkosuosikiksi mainittu Henri Manninen numero 21. Kangasniemen Kalski, joka myöskin on joutunut toteamaan Puttosen vauhdin aivan ylivertaiseksi, mutta tässä on vielä reilu kierros jäljellä, joten kyllä varmasti näitä muutoksia tapahtuu, mutta Puttosen vauhti näyttää kyllä erittäin vakuuttavalta ja vauhdin jako näyttää kestävän, ainakin tämä.